Onko elämäsi hyvää vai harmaata? Päivästä toiseen kuljet väsyneenä töissä ja kaupoissa. Kello 8–5 tunnet olevasi loukussa, jahtaamassa unelmia, jotka katoavat kaukaisuuteen. Työskentelet ahkerasti tämän auringon alla. Tunnetko sydämessäsi matkasi suunnan oikeaksi? Onko elämäsi sitä, mitä unelmissa oikeasti etsit? Vai teatterin nukke, jota näkymätön käsi ohjaa? Riko tämä valheiden kultainen häkki, mihin henki ja Enlil kirjoittivat käsikirjoitukseen. Mitä etsit, sen voit löytää. Älä seuraa tietä, jonka ovat he piirtäneet. Sinun on opittava ajattelemaan itse tänään. Astu varjoista ja löytää oma kultainen tiesi. Lukitut näyttöjen siniseen valon, mikä tuhoaa totuuden. Maksatko kovan hinnan vai muutatko ajoissa suuntaasi? He tarjoavat sinulle mukavuutta valheen muodossa, mutta hohtava totuus on aivan lähelläsi. Todellinen polkusi on kätkettynä sieluusi, kristallien peittämänä, hohtavan kultaisena. Kuuntele sisältäsi, kuiskaus niin lempeä. On aika herätä rakentamaan todellista elämääsi. Riko tämä valheiden kultainen häkki, mihin henki ja Enlil kirjoittivat käsikirjoitukseen. Mitä etsit, sen voit löytää. Älä seuraa tietä, jonka ovat he piirtäneet. Sinun on opittava ajattelemaan itse tänään. Astu varjoista ja löydä oma kultainen tiesi. Voitko kuulla äänen, joka hiljaa kutsuu sinua luokseen? Se on elämän melodia, sinun sielusi matkojen kartta. Älä juutu tähän elämääsi, älä jää paikoillesi, ota askeleet kohti valoa. Uskalla olla rohkea, mene eteenpäin, vaikka tie on kivinen ja vaikea. Vapaus on edessämme, älä pelkää, rakas sisar. Mitä tänään mietit? Vaihdetaanko suuntaa? Luota sydämesi ääneen, sieltä löydät voimasi. Elämä on hyvä, kun näet oman polkusi. Käy rohkeasti eteenpäin, jokaisella askeleella kasvaa voimasi. Hiirale